viidesen lähtö, se on ryhmä Jolamiveri sille 2100 metriä, Totonellusen päätös, Tuun toinen osa lähtö ja Troikka lähtö. Lähdöstä on jäänyt pois numero 10 Italiano. Lähtö on liikkeellä ja viidennen lähdön starttiin omat karrun saat 100 metriä. Lähtö hyväksytään 6 Wishing Well Fellow hyvin liikkeelle ja havittelemaan kärkipaikkaa. 1 Kalela Cash Flow on sisällä, mutta 6 Wishing Well Fellow hakee kärkipaikan. 1 Kalela Cash Flow johtavan kantaan ollaan ensimmäisessä kaarteessa. 3 Chance Tellans toista rataa nyt kohti kärkihevosta, toista rataa toisena 4 Hogwarts Express kääntää nyt kolmanteen sisälle, nämä 4 sisällä 2 Sahara Innuendo. Ja takasuoralle kun kaadutaan 3 Chance Tellans hakee johtopaikan. Näin 6 Wishing Well Fellow on sen kannoilla ja avauspuolikas mennään 12,0. Räväkkä avaus myös viidenteen lähtöön. Totonellusen päätöksen on 1,5 kierrosta matkaa maalin. Kolmannessa sisällä 1 Kalela Cash Flow. 4 sisällä 4 Hogwarts Express. 5 sisällä 2 Sahara Innuendo, jonka tontumassa toista rataa ensimmäisenä 5 Johan Nash. Toisessa ulkona 7 Tipo Cavallo. 6 sisällä 12 Silent Wanderer. Sitten 8 Star Wars CM sisärataa seuraavana. 13 rataa pitkin etenee 9 Viking Mercedes, takanaan 11 Tiger Ego. Etusuoralle ollaan kaartumassa ja 3 Just Tell Us jatkaa johtopaikalla, takanaan 6 Wishing Well Fellow. Ja 1000 metrin väliajaksi saadaan 17,02 mentiin toinen puolikas. Lähdetään viimeiselle kierrokselle. 5 Johannes on toista rataa ensimmäisenä. 7 Tipo Cavallo toisessa ulkona. 1 Kalela Cash Flow kolmas sisällä. 4 pari on 4 Hogwarts Express. 9 Viking Mercedes. Sitten 2 Sahara Innuendo sisärataa seuraavana. 11 Tiger Reku on 4 ulkona. 5 ulos nostaa 8 Star Wars Asem. Ja viimeisessä sisällä 12 Silent Wanderer. Viimeistä kertaa takasuoralle 3 Chance Tell Us jatkaa kärkipaikalla. 6 Wishing Well Fellow on sen takana. 5 Johannes toista rataa ensimmäisenä. Ja kolmas puolikas mennään Chance Tell Usin tahtiin aikaan 19,0. Lähdetään viimeiselle 500 metrille ja 3 Chance Tell Us lisää kärjessä vauhtia. Hyvin pysyy vauhdissa 6 Wishing Well Fellow. Loppukaaretta mennään, toista rataa sitkeästi 5 Johannes, 4 rataa jo kiertää kohti kärkeä, 11 Tiger Eky on hyvässä vauhdissa, mutta kärkikin tihentää askeltaan. Toiseen ulos nostaa 1 Kallella Cash Flow, kun onko 2,5 metriä matkaa maaliin. Kärjessä jatkaa 3 Just Tell Us, 5 Johannes tekee sitkeä juoksua sen rinnalta ja haastaa. Tämä kaksikko karkaa muilta, kun tullaan loppusuoraan 100 metriä matkaa maaliin. 3 Just Tell Us, 6 Johannes on saamassa yliotetta, siirtyy kärkeen, kun on 50 metriä matkaa maaliin. 3 Just Tell Us vastaa, mutta ei mahda mitään. Ykköseksi 5 Johannes. Kolmannesta on tiukka numero 1 ja 11 välillä. Viimeiset 500 metriä 15,5. Yksi lähtö on vielä lounasarraveja jäljellä ja tuon kuudennen lähdön esittelyyn on aikaa 5 minuuttia. Ja voittaja viidenteen lähtöön on numero 5 Johannes ajalla 17,2. Sitkeä esitys johtavan rinnalta tuottaa hienon ykkössijan. Petter Lindroos ohjastaa, Ville Mäkelä valmentaa. Juhani Mäkelä on hevosen omistaja Kangasalalta. No More Chips Stable kasvattaja. Lämpimät onnittelut Johannes.
Ja tässä vielä Totonelosen päätöksen voittaja 5, Johannes Petterlindruus, Ville Mäkelä oli kakkossuosikki prosenttein 25,5.